Vihreät on kriisissä. Kukaan ennakkosuosikeista ei halua puheenjohtajaksi. Mitä siellä puolueessa oikein tapahtuu? Tästä ja paljon muusta puhutaan Sanna Ukkola-showssa. Arvaillaan muun muassa ministereitä. Tervetuloa kristillisdemokraattien puheenjohtaja Sari Essayah. Lämmin kiitos. Ja Iltalehden politiikan ja talouden pomo Juha Ristamäki. Terve. Ja Hesarin politiikan toimittaja Marko Junkkari. Tervepä te. Tessan. Niin, Sari Essayah, mitäpä sinä nyt sitten olet, millä mielellä seurannut tätä vihreiden kurimusta, kun siellä yksi toisensa jälkeen peräperänä ennakkosuosikit ilmoittaa, että ei lähdetä kisaamaan puheenjohtajan paikasta? Vaalitappion jälkeen niin puolueen luotsaaminen ei varmasti ole niitä kiitollisimpia tehtäviä. Ja olen ymmärtänyt, että ensimmäisenä käydään siellä puoluetoimistolla YT-neuvotteluja ja joudutaan miettimään, että mistä karsitaan ja leikataan, henkilöstöä joudutaan irtisanomaan, niin varmasti ne on aika haastavia tehtäviä heti sitten uudelle valitulle puheenjohtajalle. Ja toki varmaan sellainen tietynlainen ideologinenkin pohdinta, että mihin suuntaan tässä puolueena lähdetään, niin on vihreillä menossa. Mm. Mikä se on se tilanne siellä vihreissä? No varmaan toi, mitä Sari kuvaili, ja sitten tietysti myös se, että niin kuin se, mä voin, että se puolue on aika lailla jakautunut. Että ei varmaan ole ehkä repeämässä, mutta jakautunut on tavallaan nämä kaupunkilaiset vihreät, jotka on ehkä hieman porvarillisiakin osittain, ja sitten on maakunnissa olevat vihreät, jotka ovat enemmän vasemmistolaisia, tai enemmän ehkä vasemmiston kallellaan. Ja. Niin mä luulen, että se on aika niin kuin hajallaan se puoluekenttä, ja mä olen ymmärtänyt niitä, että nämä molemmat osapuolet on aika vahvoja. Eli tietysti sen uuden puheenjohtajan pitäisi pystyä myös niin kuin yhdistämään se puolue, ja ehkä löytää niin kuin uuden, semmoisen niin kuin yhdistäviä tekijöitä enemmän kuin näitä erottavia tekijöitä. Että sen takia mä luulen, että se on myös yksi syy, minkä takia siinä ei ole juuri tällä hetkellä hirveästi tunkua. No, mä oon kyllä jotenkin ihan eri mieltä. No niin, hyvä. Tämä ei tule yllätyksellä. Siis ei se jakolinja ainakaan mene silleen, että maaseudun vihreät olisi vasemmistolaisempia. Tästä olen samaa mieltä Markon kanssa, se juuri näin ei mene. Mun mielestä siellä ei ole mitään linjaa, kun kaikki ne on vasemmalla. Et siellä musta on niin. hyvin tavallaan yksiniittisesti mennyt siinä arvokartan vasempaan alalaitaan. Muutama poikkeus on Atte Harjanne ja näin, mutta siis kyllä se on aika, ei se sellaista jakolinjaa ole. Mä luulen, että tuo mitä Sari sanoi siitä, YT-neuvottelut on tosi raskasta vetää, kumminkin kaikki on vielä, vihreät on kuuluisia siitä, että kaikki ne on kavereita keskenään ja se puoluetoimisto on täynnä niiden hyviä ystäviä, ei ole kiva antaa niille kenkää. Vaalitappion jälkeen on vaikea mennä muutenkin tämmöisessä tilanteessa, jos puolue on aika sekaisin, se ei ole mitään kivaa hommaa ja ehkä se laskelma on niin, että 2 vuoden päästä, kun porvarihallitus Sari Essayahin johdolla on pistänyt tuulemaan, niin vihreät laskee, että 2 vuoden kuluttua tilanne on heidän kannaltaan paljon parempi, ja silloin ehkä uudella puheenjohtajallakin on kivempi pesti. Niin. Mutta mä en tiedä oikein tuosta niinku vihreiden vasemmistolaisuudesta siinä mielessä, että esimerkiksi Ville Niinistön aikanaan hehän niinku, se niinku tarttumapintahan oli enemmän sinne kokoomukseen päin. He pyrkivät sieltä niin kuin noukkimaan kannattajia itselleen. En mä tiedä, onko vihreiden kannattaja, mutta jotenkin niin radikaalisti vasemmistolaistunut. Toki tämän, nyt tämän lopettelevan hallituksen aikana. Mutta siis jos he olisivat mukana esimerkiksi, jos olisi tullut sinipunahallitus, jota kokoomus johtaisi, niin mä oon ihan varma, että he pystyisivät tekemään aika oikeistolaistakin politiikkaa. Voiko tämä olla, kyllä ne aika siellä arvokartan vasemmalla, ainakin eduskuntaryhmä on hyvin vahva, että siellä on muutama Oras Tynkkynen, ei Oras Tynkkynen, kun Atte Harjanne poikkeuksena, mutta että kyllä ne siellä vasemmalla. Mutta ihan Suomen, jos sä katsot näitä arvokarttaa, niin Suomessa ei ole ainuttakaan edes oikeista puolueita. No se on kyllä totta, mutta vihreät on hyvin vasemmalla. Kaikki vihreiden niin kuin ehdokkaat versus sit läpimenneet, niin itse asiassa ne ehdokkaat kuntavaaleissa, jos mä katsoin tätä, niin ne ei välttämättä ole niin kokonaisuutena niin vasemmalla, mutta itse asiassa valitut kansanedustajat on. Että välttämättä ne äänestäjät tai niin kuin vihreiden rivijäsenet eivät ole ehkä niin vasemmalla kuin se eliitti, eli kansanedustajat. Mitä mieltä sä sarjoit siitä, pitäisikö vihreiden muuttaa noita omia sääntöjä sillä tavalla, että nythän esimerkiksi SDPn Dimitri Quintus twiittasi, hän arveli näin, että vihreiden PJ-kisa ei näytä houkuttelevan, voiko syy olla puolueen säännöt? Ajatellaan, että nyt valittava puheenjohtaja voittaa vaalit 2027, puolivälissä hallituskautta tulee lähtö, koska säännöt? Joo, kyllä varmasti yksi sellainen, mitä ehkä puolueessa kannattaa heidän harkita, että voiko se olla jopa sellainen tekijä, joka sitten tiettyjä henkilöitä ei enää sitten kiinnosta lähteä hakemaan sitä puheenjohtajapestiä. Ja tuommoiset asiathan nyt on kuitenkin
muutettavissa, että eihän ne millään puolueella ole kiveen hakattu. Ja toki vaatii sitten puoluekokous ja nämä käsittelyt, mutta kuitenkin muutettavissa. Mutta ehkä vielä tähän arvokartta-asiaan vaan toteaisin sen, että kyllähän niin kun, tämän vaalikauden aikana, heti vaalikauden alussa, niin kokoomus toisaalta teetätti sen tutkimuksen, että mistä heidän kannattaa lähteä hakemaan lisää äänestäjiä. Ja kyllähän he tulivat siihen lopputulemaan, että ei he enää kilpaile vihreiden kanssa niin sanotusti sitivihreiden äänistä, vaan kyllä se on, niin kun on perussuomalaisten kyllä suunta, mistä kannattaa lähteä hakemaan. Ja kyllähän niin kun politiikan sisällössä minun mielestä tällä kaudella on tapahtunut sitten sitä sisällöllistä muutosta juuri tästäkin syystä. Jos siis kokoomuksella juurikin. Kokoomus on mennyt sinne persojen nurkkaan. No sanotaan, että he ainakin niitä teemoja eivät ole enää niin paljon korostaneet, mitä niin kuin aiemmin, kun ehkä ajateltiin, että kamppaillaan enemmän siellä vihreiden kanssa samoista äänistä. Niin se on totta. No, jos mä väärin muistan, niin silloin Ville Niinistön aikana hän kertoi jossakin, ehkä julkisestikin ainakin jossakin taustakeskustelussa sitä, että heidän taktiikkaansa oli nimenomaan aluksi poimia ikään kuin ne kokoomusta lähellä olevat kannattajat, ja sitten he muuttivat taktiikkaa ja pyrkivät niin kuin houkuttelemaan esimerkiksi demareita äänestäneitä, naisäänestäjiä niin kuin äänestämään vihreitä. Mm. Että sitä on varmaan niin kuin tarkoituksella myös niin kuin muutettu sitä puolueen niin kuin linjaa jollakin tavalla. Ja ehkä se on ollut se yksi ongelma myös, että loppujen lopuksi tuloksena on linjattomuus. Nyt eilen keskiviikkonahan Fatim Diarra oli viimeinen näistä ennakkosuosikeista. Siellä oli Oras Tynkkynen aikaisemmin ja Atte Harjanne, jotka on sanonut, että ei lähde mukaan. Ja nyt sitten eilen keskiviikkona tosiaankin Fatim Diarra ilmoitti, että ei lähde kilpailemaan. Miksi Fatim ei lähde? Hänellähän on tämmöinen hyvin räväkkä, hyvin intersektionaali feministi. Hänellä on ollut muutamia näitä kohuja, pari kohua, tämä maalaiset insesti kohu muun muassa. Mutta että johtuuko se tästä vai johtuuko se kokemattomuudesta? Sitä sanoit jo itse siihen vastauksen siihen kysymykseen. Mikä se on? No se just hän kerroit sen vastauksen. Joka on miksi hän lähtenyt? Se just se, mitä sä äsken sanoit. Se kohu. Ei vaan ylipäätään se kokonaisuus. Niin itsehän se Diarra perusteli sillä, että hän on ensimmäisen kauden kansanedustaja ja hän on itse asiassa ainut ekan kauden kansanedustaja siinä vihreiden ryhmässä. Ja mä luulen, että häntä olisi kyllä vaikka hyvinkin paljon huvittanut lähteä, mutta hänelle nyt ilmeisesti sanottiin, että maltan nyt hetki, koska hän on tosiaan tosi kansanedustajana niin kuin täysin noviisi. Hän on nyt ollut siellä 2 viikkoa. Niin oli Ohisalokin. Joo, tunnetuin tuloksi. On, mutta ehkä just se, että kumminkin vaikka nyt nämä Tynkkynen ja Atte Harjanne on kieltäytynyt, siellä kumminkin nyt on 2 ehdokasta. Sara Hyrkkö ja Sofia Virta. Kyllä, ja molemmathan on toisen kauden edustajia ja niin kuin ehkä ei kauhean tunnettuja julkisesti, mutta kumminkin ihan päteviä kansanedustajia. Kyllä ne varmasti näistä kahdesta se puheenjohtaja löytää. Mutta mä luulen, että näille niin kuin kahdelle saattoi käydä niin, että hän ilmoittautui heti silloin aluksi saman tien. Ja idea oli varmaankin se, että he saisivat vähän nimeä ja mainetta, kun ovat mukana kisassa ja sitten Harjanne tai Tynkkynen, nyt oikeasti joutuu hommaan. Mutta niin kuin, mulla on myös semmoinen jotenkin kutina, että mä en tiedä, perusko joku näistä kieltäytyjistä vielä, että olisiko se Atte sitten kumminkin lähdössä. Että Atte sitten lähtisikin. Niin. Jos Atte olisi Raakko niin kuin Raksen takia niin kieltäytynyt. En tiedä, tämä oli ihan arvaus, tämä ei perustu mikään lähteisiin, mutta mä luulen, että siellä sen verran kuohuu siellä puolueessa. Että se saattaa, ainakin paine on tosi kova sekä niin Tynkkystä että niin tuntuu olevan. Mutta musta en mä tiedä, nyt rupeaa vihreitä neuvoa, mutta niin kuin se, että en mä tiedä, onko se oikea tie. Se esimerkiksi Fatim Diarra edustaa kyllä aika semmoista identiteettipoliittista niin kuin poljentoa, että mä en tiedä, onko se juuri tässä hetkessä niin kuin se oikea suunta niin kuin terävöittää kantoja, että ehkä hakisi jotenkin sieltä, sen ehkä vähän ottaisi taaksepäin ja hakisi vähän enemmän semmoista yleispoliittista niin kuin tuntumaa. Kenestä tulee vihreiden seuraava puheenjohtaja Sari Essayah? Jos... No mä veikkaan, että Saara Hyrkkö, mutta tässä on ehkä sellainen vielä... Miksi Saara Hyrkkö? No hän on ehkä tietyllä tavalla sellainen, miten mä nyt sanoisin, vihreä diplomi-insinööri nainen tulee Espoosta, että siinä on aika paljon sellaisia asioita, jotka niin kuin vihreissä ehkä jollakin tavalla stereotypisestikin heihin yhdistetään. Hän on myös äärimmäisen hyvä ihmisten kanssa, mikä on erittäin tärkeä ominaisuus puheenjohtajalle. Mä en Sofia Virta itse asiassa tunne, mutta Saara Hyrkö, se mitä on tavannut, niin hän on äärimmäisen sosiaalisesti lahjakas. Samoin sanoin, toteaisin, mä olin hänen kanssaan tuossa TKI-työryhmässä, joka siis pohti näitä investointeja ja myöskin sitten tuotekehitystä ja tätä 4% BKT-osuutta siinä. Ja kyllä sillä tavalla just samalla tavalla ajattelen kuin mitä tuossa sanoit, että on sosiaalisesti lahjakas. Sitten ehkä, niin vaikea sanoa, tätä toista ehdokasta en niin kovin hyvin tunne, mutta ehkä vielä sen verran mietin tätä vihreiden tilannetta, mitä tässä tapahtui, niin
toisaalta sitten, kun ajatellaan, että Sanna Marinista, kun tuli sosiaalidemokraattien puheenjohtaja, niin tuntui, että juuri se siirtymä, mitä Juha tuossa kuvasit, että oli ajatuksena strategisesti siirtyä vähän siihen suuntaan, niin yhtäkkiä niin kuin se happi loppui sieltä suunnasta ihan totaalisesti. Ja tietyllä tavalla niin kuin vihreät niin kuin tipahti kahden tulen väliin, että se kokoomusäänestäjä, mitä ehkä jossain vaiheessa yritettiin houkutella, niin se hävisi kuvioista ja sitten toisaalta samalla tavalla kävi myöskin sitten sosiaalidemokraattien ja ehkä sieltä vasemmalta olevien äänien kanssa, että siinä niin kuin kerta kaikkiaan vaan niin kuin happi loppui siinä kyllä, keskellä. Kyllä, ja täytyy sanoa, että Sanna Marinilla ja demareillahan oli tässä osittain hyvä taktiikka, koska esimerkiksi se, että ennen vaaleja hän julisti perussuomalaiset rasisteiksi, niin sehän oli se argumentti, joka vihreitten olisi pitänyt sanoa, eikä hän menetti kaikki niin kuin pelin paikat. Ja he jäi niin kuin tavallaan demareitten niin kuin kannibalisoimaksi. Siis siinä, ja demarit pystyi niin kuin koko ajan osoittamaan sen olevansa se vihreä vasemmistoblokin niin kuin johtotähti ja se todellinen johtaja. He jäivät niin kuin soittelemaan kolmatta viulua siinä. Ja kyllähän eihän nyt tavallaan niin kuin vihreiden tarvitse kauheasti edes tehdä mitään, koska Sanna Marin lähtee pois SDPn puheenjohtajan paikalta, jolloin eikö se niin kuin automaattisesti johda siihen, että vihreiden kannatus saattaa nousta? Ehkä. Ja mä voisin vielä sanoa, kun tuossa sarjassa ihan veikkas sitä Saara Hyrkköä, ja mä oon ihan samaa mieltä, Saara Hyrkkö on musta hän oikeasti niin kun, ei pidä vähätellä musta kumpaakaan ehdokasta, mutta kyllä mun veikkaus on, että toi Sofia Virta voittaa sen, ja tää on itse asiassa myös vihreiden sisällä aika moni veikkaa. Sofia Virta voittaa Saara Hyrkön? Joo, ja sitten okay. Itse asiassa heillä on myös... Mistä se johtuu? Siis heillä on, mun käsittääkseni heillä on, mä en ole itse asiassa tarkkaan katsonut, mutta he myös arvokartalla ovat vähän eri paikoissa. Musta Virta on enemmän oikealla ja se on niin kuin, se Virta on tämmöinen niin kuin... Hyrkkö hyvin vasemmalla mun käsittääkseni. Joo, ja siinä on niin kuin, tavallaan se, niin kuin eräs vihreä luonehti, niin Sofia Virta on vähän niin Annika Saarikko-tyyppinen. En tiedä, onko tämä kehu vai ei, mutta tämmöinen niin kuin asiapolitiikko. Joo. Mä luulen, että... Eikö sä Marko nyt niin kuin argumentoi itseäsi vastaan, kun sä kerroit mulle, että miten vasemmistolainen puolue on, niin he äänestävät nyt sen oikeistolaisen puheenjohtajaksi. Ei se nyt kovin oikeistolainen silti ole, mutta sanotaan siinä heidän mittarissaan. Hei! Kaikki on suhteellista. Kokoomuksen puheenjohtaja, Petteri Orpo. Hallitustunnustelija on saanut hallitustunnustelunsa valmiiksi ja nyt itse asiassa, kun me tätä lähetystä kuvaamme, niin emme vielä tiedä, että mikä tänään myöhemmin iltapäivällä hän kertoo sitten, tiedetään, että ne ovat tietysti kokoomus lähtee siis kristillisdemokraattien kanssa, perussuomalaisten kanssa ja RKP:n kanssa sinne säätytalolle, eikö näin ole? Totean, että meillä on tämä tiedotustilaisuus kello 14 mutta tänään. Täytyy sanoa, että kuvissa ei näkynyt, että Sarihan tuli tänne ministerihattu päässä. No jospa sinä sinne säätytanolle lähdet, niin mikä ministeripaikka houkuttaisi? Näillä ministeripaikoilla ja muilla niin ei todellakaan ole syytä spekuloida. Että itse ajattelen, että jos me olemme siellä säätytalolla, niin sitten tietysti käydään ensinnäkin hallitusneuvottelut ja ja aina, niin kuin 2011 itse olin mukana hallitusneuvottelussa silloin ulkoturvallisuus, puolustuspolitiikka, EU-politiikkaryhmässä, niin muistan sen, että ihan viimeinen asia, mitä sitten siellä pöydässä päätettiin ja isossa pöydässä, puheenjohtajapöydässä, niin oli sitten se, että mitkä salkut kellekin puolueelle, koska muutenhan se vaikuttaisi siihen, että millä tavalla niitä hallitusneuvotteluita käydään, eli siellä alettaisiin niin kuin petaamaan ikään kuin oman puolueen salkkujen asioita mieleisimmäksi ja tehdä yrittää niin kuin vääntää niistä asioista jo etukäteen. Mutta riittääkö teille yksi salkku vai haluatteko enemmän? Niin kuin mä jossain totesin jo, että kaikki salkut otetaan vastaan, mitä tarjolla on. Mutta yksikin riittää. Jos olemme siellä, niin kaikki otetaan vastaan, mitä tarjolla on. Yritätkö sä, Sari, nyt sumuttaa meitä sillä, että esimerkiksi niin kuin hallitusneuvotteluissa esimerkiksi ne työryhmien puheenjohtajuuksista tai niistä kokoomanoista ei voi päätellä, että mistä ne, kenestä tulee ministeri millekin sektorille? No ei varsinaisesti, koska se riippuu vähän siitä, että mitä sovitaan sitten näistä työryhmistä. Muistelen silloin 2011 esimerkiksi, niin lähestulkoon kaikkia työryhmiä johti silloin kokoomuslainen puheenjohtaja. Koska ajatuksena oli se, että pääministeripuolue ikään kuin luo sitä pohjaa ja sitten siitä lähdetään neuvottelemaan. Ja, näin muistelen, että siellä ei niitä puheenjohtajuuksia tainnut olla. Nyt en ole aivan 100% varma, mutta niitä ei ollut kovin, minun mielestä niitä ei ollut jaettu ehkä missään ryhmässä tai sitten ainakin vaan jossakin muutamassa. Jos Sari haluaa spekuloida, niin toimittajat voi spekuloida. Kyllä. Nyt spekuloidaan ministerilistoja kehiin. Eli kenestä tulee, mitä
Purrasta tulee valtiovarainministeri. Lähdetäänkö liikkeelle kokoomuksesta? No lähdetään. No. Jos mä aloitan jatkassa siitä, no, mä otan, no. Otan nämä helpot. Eli varmaan se on, ministerinä varmasti kokoomuksen puoluejohto, eli Orpo, Kai Mykkänen ryhmäjohtaja, Valtonen varapuheenjohtaja, Häkkänen varapuheenjohtaja ja Ikonen varapuheenjohtaja. Jatka sä siitä. Niin, no sitten olisi vielä, jos ajatellaan, että se jako menisi vaikka Balttiarallaan niin, että se olisi 8-8-2-1 ministerit. Joo. Että jos kokoomus ja perustus saisi suurin piirtein saman verran ja sitten niin RKP 2 ja sitten KD1, niin sitten taitaisi saada vielä joitakin kokoomuslaisia. Varmasti pohjoisesta joku Heikki Autto tai Lapintie, Talvitie. Oulusta, ja sitten puuttuuko vielä joku? No heistä toinen vielä ehkä kaksi nimeä. Kaksi Uudeltamaata voi tulla kaksi, koska se on niin iso vaalipiiri. Eli Kai Mykkänen, Sari Multala tai sitten Pihla Keto-Huovinen. Se riippuu myös vähän salkuista, jos kokoomus saa myös oikeusministeri salkuun. Oikeusministeriksi menee joko Leena Meri tai Pihla Keto-Huovinen. Niin, joku juristisahan se pitää olla. Ja onhan siellä, sanotaan näin, että kokoomuksen ryhmästä ymmärtääkseni noin, ehkä ihan kaikki, mutta 5/6 näkee itse asiassa ministeriä. Kyllä, ehkä Sanni Grahn-Laasonen voi olla yksi ehdokas. Ehdottomasti, ja kyllä se Orpolla on tekemistä, ja siellä on aika monta, niin kuin, aika monen kauden edustajaa, siis tyyliin Timo Heinonen tai Pia Kauma, jotka on istunut jo. Kyllä. Miksi ette tässä mainita? No, sano sinä, Marko. No, katsotaan, miten Timon käy. Niin, nimenomaan. Hei, mutta Timo on hyvä salissa puhumaan, niin hän voi jatkaa siellä. Persot nyt sitten. No sitten tietysti Purra on valtiovarainministeri, Halla-aho on sisäministeri. Oletus on varmaankin se, että koska tässähän jaetaan niitä salkkuja vähän silleen myös samaan tyyliin kuin valiokuntia. Ainakin hän on kertonut haluavan sisäministeri. Kyllä. Tulee aina sinne sisäministeri, en tiedä, mutta ehkä se on. Sitten maa- ja metsätalousministeri on Mauri Peltokangas. Sitten ketäs muita ministeriöitä? Leena Meri. Leena Meri on todennäköinen. Entä Tavio? Juho Eerola. Tavio on yksi vaihtoehto. Jos tulee 8, monta siinä on. Sitten puuttuu vielä joku. Sakari Puisto. Sakari Puisto Pirkanmaalta. No niin. Ja eiköhän Sebastian Tykkynenkin pitäisi saada. Mistä kuulostaa listat? No, teiltä tietysti sinä ja sitten Kuka saatat mukaan, jos tulee 2? Siis ensinnäkin varmasti yleensä, kun ministerisakkuja jaetaan, niin menee juurikin niin, että siellä on sitten puolueen ja ryhmän puheenjohtajistoa ja tietenkin niitä, jotka ovat vaaleissa sitten puolueen menestykseen olleet edesauttamassa. Mutta tuosta ihan vaan nopeasti tuohon oikeusministeriin, että nykyäänhän sen ei niin kuin välttämättä tarvitse olla juristi, mutta kyllä niin kuin varmasti sen pestin hoitaminen on erittäin hyvä, että siinä on juristi. Meillä Jari Lindström hoisi oikeusministerin paikkaa ja kyllähän se oli kova paikka. No, voiko kysyä Sari muuten? Sari haluaa oikeusministeriksi. Koska on myös spekuloitu, että Henriksson RKP:stä voisi jatkaa oikeusministerinä, mutta tämä ei liity niin kuin sinänsä hänen henkilönä. Mm. Onko sinusta hyvä, että sama henkilö on monta kautta peräkkäin samalla ministeripostissa? Vai onko sillä mitään väliä? En mä usko, että sillä on sinällänsä mitään väliä, koska niin kuin jokainen kuitenkin hallitus aina noudattaa sitten sitä omaa hallitusohjelmaansa. Ja tietenkin varmasti kokemus niissä tietyissä salkuissa niin on toki aina hyväksi, mutta meillähän niin kuin jos ajattelee nyt sitten pääministeriksi todennäköisesti tulevaa Petteri Orpo, niin hänen kohdallahan hänellä on ollut monenlaisia salkkuja niin kuin matkan varrella, että kyllä varmaan myöskin siitä on hyötyä, että on monipuolisesti ollut erilaisissa positioissa ja pystyy ehkä ajattelemaan sitten myöskin sitä hallituksen toimintakykyisyyttä ja sitä dynamiikkaa niin kuin useamman salkun kautta. Mä mietin jotenkin sille periaatteellisesti, että jos on niin kuin samalla puolueella sama salkku ja samalla henkilöllä, niin se aina vähitellen sementoi sen koko ministeriön, koska kaikki nimitykset tavallaan menee sen kautta. No toki, niin. Kuinka paljon näissä tietenkin voi olla. Kuinka paljon henkilökohtaiset suhteet, Sanna Marinin ja Petteri Orpon henkilökohtaiset suhteet vaikuttaa siihen, että SDP ei nyt tässä vaiheessa sinne Säätytalolle lähde? Iltalehti on siitä kirjoittanut muun muassa nyt tänään torstaina te kirjoititte, että henkilökohtaiset suhteet vaikuttaa. Ja no varmaan, puhutaan Sanna Marinista, joka näyttää keskisormia Petteri Orpolle. Varmaan ne vaikuttaa, mutta eiköhän siihen eniten kuitenkin vaikuta se talousnäkymien erilaisuus. Niin mitä me tiedetään heidän henkilökohtaisista suhteistaan? No varmaan se, että niitä ei ole, mutta Siis ne on hyvin semmoista niin kuin hyvää päivää kirvesvartta suhteet. Niin. Että mutta en mä tiedä, onko Sanna Marinilla, hän ei ehkä ollut sen kaltainen johtaja, että hänellä olisi ollut muutenkaan mitenkään erityisen niin kuin syvälliset suhteet muihin puheenjohtajiin, että hän oli ehkä aavistuksen etäinen siinä mielessä. Esa, ja voi kertoa, kenen kanssa sä oot riidoissa siellä? No en kyllä kenenkään kanssa. Että kyllä mä aina niin kuin politiikassa ajattelen, että hyvänä aika me ollaan kaikki
ihmisiä siellä ja toinen toisille me yritetään myöskin käyttäytyä ihmisiksi. Mulla on toinen kysymys Sarille. No? Saanko mä kysyä? No saat! Keskuskauppakamarin Juha Romakkaniemi taas rupesi mouhottamaan Twitterissä ja spinnasi siellä täysillä, mutta oli sitä mieltä, että tätä Orpon mahdollista hallitusta ei saisi kutsua oikeistohallitukseksi vaan porvarihallitukseksi. Niin kumpi Sari sun mielestä on mieluisampi nimitys, oikeistohallitus vai porvarihallitus? Jos olisi joku tämmöinen niin vastuunkannon hallitus. No niin. Mitkä ne on ne vaikeimmat kysymykset kristillisdemokraateille? Mehän tiedän, että maahanmuutosta nyt povataan, että se on se ongelma nyt erityisesti RKP ja perussuomalaisten kanssa, mutta miten teillä ei ollut mitään niinkään listattuja kynnyskysymyksiä? Esimerkiksi sanoitte, että olette avoin kaikille hallituspohjille ja että sitten jotenkin pitää olla kristillisdemokraattien arvot sitten mukana tässä. Kyllä, me olemme sen ilmaisseet juuri näin, mutta että se sinällänsä hallituspohjaan ei ole niin kuin sinällänsä kynnyksiä, mutta sitten totta kai hallitusohjelman pitää vastata meidän tavoitteita ja arvoja. Mitä se tarkoittaa noin niin kuin konkreettisesti? No kyllä se ihan konkreettisesti tarkoittaa sitä, että esimerkiksi ne asiat, mitä me vaaleissa nostimme esille, niin kyllä me haluamme niitä olla hallituksessa edistämässä. No sanon vielä ajatella, mitä ne on ne asiat. No esimerkiksi juurikin tämä talouden kuntoon laittaminen, että kyllä vaikea olisi mennä sellaiseen hallitukseen, joka nyt niin kuin olisi lähtenyt toteamaan, että no katsellaan, jospa tässä tämä talouskasvu jostakin tulisi ja pelastaa Suomen, että kyllä oikeasti niin kun on uskallettava laittaa talouskuntoon, jotta se kaikkein tärkein tavoite, mikä meille on, niin on hyvinvointipalveluiden mutta pelastaminen. Mutta tästähän kaikki muutkin puolueet on aika lailla samaa kyllä, mieltä. Kyllä, mutta kyllä mä sanoisin, että esimerkiksi omassa puolueessa niin nämä sosiaali- ja terveysasiat, vanhustenhoito, niin kyllä nämä on todella tärkeitä. Että tuossa oli juuri ennen vaaleja oli Lääkäriliitto listannut puolueet, että kuinka paljon lääkäreitä. Kristillisdemokraateilla on kaikkein eniten esimerkiksi lääkäriehdokkaita, että kokoomus jäi kakkoseksi ihan kevyesti ja muut tuli siellä kaukana perässä. Että siis meidän väki on niin kuin sosiaali- ja terveyspuolen ammattilaisia ja syväosaajia ja heillä on suuri huoli siitä, että mihin tämä sote-uudistus on nyt viemässä meidän sosiaali- ja terveyspalvelut. Ja kun katsoo ensi kesää, niin kyllä ne viestit, mitä tulee tuolta hyvinvointialueelta, ei ole sijaisia, ei ole niitä varsinaisia hoitajia tarpeeksi. Ja joudutaan pistämään tällä hetkellä osastoja kiinni, mummoja ja pappoja kärrätään eri puolille. Eli te haluatte talouden kuntoon, mutta te ette halua leikata sieltä sote-puolelta. Siis meille se sote on kyllä niin kuin tosi tärkeä, että me pystytään nyt oikeasti laittamaan se kuntoon. Koska tämä hallitushan nyt, mikä tässä lopettelee työtänsä, niin heidän tapansa oli näihin haasteisiin vastata sillä, että kiristetään vielä pikkusen sinne lakikirjaan erilaisia kriteerejä, aikamääriä, mitoituksia ynnä muita, kun ei kuitenkaan niin kuin ole lähdetty miettimään, että mistä ne ihmiset saadaan sinne, mistä saadaan ne resurssit sinne. Hyvä huomata, että elokuussa astuu muun muassa 4 kuukauden kiireettömän hoidon hoitotakuu voimaan. No niin. Ja meillä on tällä hetkellä 6 kuukauden hoitotakuussa joo, tuhansia kyllä. ihmisiä. Marko Junkarilta mä kysyisin nyt tässä vaiheessa, että saako tämä pohja nyt sitten hallituksen kasaan, että RKP hän on se vaikea, RKP ja persujen yhteensovittaminen, että mennäänkö vielä sitten. Ja myös kokoomuksen ja perussuomalaisten on heilläkin. Niin, siellä on vaikeita asioita. Musta oli kyllä niin kuin, siis todennäköisesti kyllä, mutta kyllähän näistä voi tulla tosi hankalat ja vaikeat neuvottelut, ja kuten vaikka Sari viittasi vuoteen 2011, niin silloin kokoomuksen puheenjohtaja Jyrki Katainen heitti demarit ja vasemmistoliiton ulos sieltä neuvotteluista kesken kaiken. Mä luulen, että näissäkin saattaa tulla tilanteita, että näinhän saattaa katketa vielä. Uskotko Sari, että on tulossa vaikeat neuvottelut? Varmasti, riippumatta siitä, että ketä säätytalolla näemme, niin varmasti siellä on vaikeita asioita. Ja kun ajatellaan niin kuin tätä meidän maamme tilaa, niin onhan tämä niin kuin tosi vaikeita ratkaistavia haasteita, mitkä on edessä. Että ei ne millekään koalitiolle olisi niin kuin helppoja. Ja varmasti sitten tietenkin niin kuin puolueiden tavoitteiden yhteensovitteleminen niin kuin niiden ympärillä niin tuo sitten sen vaikeuskertoimin vielä. Iltalehti kirjoitti, että keskusta ja perussuomalaiset on nyt niin kuin ihan riidoissa ja keskusta haluaa sinne oppositioon, jotta se pääsisi kuittailemaan perussuomalaisille, mitä perussuomalaiset on tehnyt keskustalle nyt koko 4 vuotta. Eli onko se tilanne tämmöinen? No varmaan se on, ja esimerkiksi Sari puhui tuosta sote-uudistuksesta, niin sehän on ihan nerokasta tämä nykyisen hallituksen toiminta ollut asettaa näitä hoitoon pääsymitoituksia ja hoitajamitoituksia, koska he tietävät, että nehän kaatuu tämän nyt aloittavan hallituksen syliin. Eli nythän ne voivat sitten oppositiosta paukuttaa, että tätäkään te ette saanut kuntoon näitä, jos ette rupea lakeja muuttamaan. Että kyllähän siinä on aika monta semmoista itse asiassa pommia tämän
nykyisen hallituksen ajalta, jotka nyt tulee tämän uuden hallituksen syliin, että se, sikäli mä oon miettinyt sitä sopeutustarvetta, joka on aika iso, että sen kanssa tulee tietysti ongelmia, koska esimerkiksi se sote on semmoinen, joka sen miljardin verran ehkä menot kasvaa vuositasolla, niin että miten pystytään ikään kuin sote-palvelut turvaamaan sillä tavalla, että pitäisi pystyä kuitenkin myös ehkä sitä kustannusten kasvua hillitsemään. Ja se ei ole kovin helppo niin kuin yhtälö esimerkiksi sotessa ja koulutuksessa myös. Minusta se on käytännössä niin kuin epäyhtälö, että ihan siis niin kuin tavallaan, että jos lähdetään tekemään 6 miljardin sopeutuksia tällä vaalikaudella ja niin kuin Sari sanoi, että sotesta ei saa leikata ja siellä kulut kasvaa ja päinvastoin pitäisi niin kuin saada sote-puoli kuntoon ja kaikki on ylistänyt, että koulutukseen ei saa koskea, niin eihän se vaan onnistu, ei ne 6 miljardin leikkaukset tule, jos se ei koske myös näihin kahteen suurimpaan sektoriin. Ja sitten on vielä hyvä muistaa, että tässä hyvinvointialueella tällä hetkellä käydään aika paljon spekulaatiota siitä ja ilmeisesti VM:stäkin on annettu vihjastu, että näin todella saattaa olla, että nämä kunnilta siirtyvät luvut on ehkä pielessä. Koska kunnathan pääsi niin kuin tekemään kikkailua siinä, että millä tavalla näitä sote-kustannuksia mahdollisimman paljon niin kuin yritettiin välttää niitä, jotta vähän siirtyisi rahaa sinne hyvinvointialueelle ja jotta omat valtionosuudet ei tulevaisuudessa vähenisi. Ja nyt ollaan siinä tilanteessa, että meillä lähtöluvut jo sakkaa. Eli kyllä tässä niin kuin on todella haasteellinen aika edessä. Ja sitten tämä, mitä Juha sanoit hyvin, että mä en muista kans niinku ihan hetkeen sellaista hallitusta, joka olisi tehnyt niin paljon lakeja, jotka astuvat voimaan juuri seuraavan hallituskauden aikana tai juuri sen alussa tai muuta vastaavaa, että aikamoisia pommeja sinne on kyllä rakenneltu. Annika Saarikko muuten lauantaina ilmoitti, että hän aikoo nyt sitten jatkaa puheenjohtajana, kun vähän veikkailtiin, että lähtisikö hän tämän keskustan tappion jälkeen jo ennenaikaisesti pois siirtyä syrjään, mutta että haluaa nyt jatkaa ainakin seuraavan puoluekokoukseen. Niin oliko tämä yllätys? Mitä ajatuksia? No ei se nyt ehkä sinänsä yllätys oli, koska heillä on sääntömääräinen puoluekokous vasta sitten ensi vuonna. Että varmasti he katsovat nyt, että miten se oppositiopolitiikka lähtee sitten rullaamaan. Että ja nythän he eivät ole sen punaviherhallituksen vankina, tosiaan he ovat punaviheropposition vankina, mutta saa nyt nähdä, että kyllä se ei se helppoa tule oleen, koska ovat tavallaan nyt sen, kuitenkin se porukka, johon leimautuminen ikään kuin edelleen syöksi heidän kannatusta alaspäin, niin nyt se on siellä oppositiossa. Että miten, menee siellä samaan jengiin, niin, että miten, ja sitten jos tehdään välikysymyksiä, niin lähteekö he mukaan demareitten ja vassareitten kanssa välikysymyksiin, että kyllä siinä ehkä vähän hiomista on siinä oppositiopolitiikassa. Annika Saarikko on sanonut, että he voivat tukea sieltä oppositiosta käsin perussuomalaisia ja kokoomuksia joissa asioissa. Niin hän on vihjannut, että tavallaan he käyttäytyisivät, vaikka on enemmistöhallitus, mutta he käyttäytyisivät vähän kuin se olisi vähemmistöhallitus, että he pääsevät tukevat. No musta ei ollut kyllä yhtään yllätys, että Saarikko ei lähtenyt, ja mä luulen, että siellä taustalla on se, koska silloin 2019 vaalitappion jälkeen hän Sipilä lähti sitten suitsait saman tien kävelemään, ja sehän johti sitten myös siihen, että sen sijaan, että keskusta olisi niinku miettinyt, että mikä meni pieleen, niin siitä alkoi saman tien sitten se puheenjohtajakisa, ja se puolue oli ihan sekaisin, ja hallitusneuvottelut. Kyllähän se, että nyt Saarikko jatkaa vuoden, niin nyt sillä puolueella ainakin teoriassa olisi mahdollisuus miettiä, että miksi se ylipäätään on olemassa ja mikä meni vikaan ja mihin suuntaan pitäisi lähteä. Kyllä se Saarikko musta niin kuin tavallaan tällä vuoden jatkojalla pystyy rauhoittamaan sen, ettei käy niin kuin vihreille, jotka käydään niin kuin tavallaan kaikki kieltäytyy. Nyt on potentiaalisella keskustan seuraavalla puheenjohtajalla vuosi aikaa miettiä. Olisitko tehnyt saman päätöksen, jos olisit ollut Saarikon asemassa? Niin kyllä tuossa pohdittavaa juuri on se, että ensinnäkin tietysti oppositiossa on varmaankin tuossa oppositiossa kuitenkin vähän yksin. Että muistan silloin, kun Sipilän hallituksessa oltiin oppositiossa, niin meillä oli sentään RKP-kaverina, että me pystyttiin joissakin asioissa, ei lähdetty sitten demareitten, vihreitten ja vasemmiston kelkkaan. Pitäisikö niin kun keskustan Sari Essa ja sinun mielestä lähteä mukaan hallitukseen tai olla avoin sille? No se on tietysti keskustan asia niin kuin miettiä tämän tyyppiset kysymykset, mutta totta kai se, että nyt on tullut kaksissa vaaleissa niin kuin rankasti tappiota, niin kyllä varmasti niin kuin sen puolueen ihan niin kuin sen tulevaisuuden ja niin kuin tavallaan sen, että miksi keskusta on olemassa Suomessa, niin varmaan se keskustelu siellä on tärkeää käydä ja myöskin niin kuin asemoida itsensä, että tässä täytyy niin kuin kuitenkin siinäkin katsoa karttaa, että Annika Saarikko oli aika hyvin ymmärtänyt sen, että siinä kasvukolmiossa, mihin kuuluu Tampere, Turku, Helsinki, niin keskustalla on 5 kansanedustajaa ja sieltä valittiin muistaakseni 111 kansanedustajaa. Ja se kertoo niin kuin minusta sen, että puolue, joka ei ymmärrä tätä demografiaa ja toisaalta sitten tätä meidän vaalipiirijakoa,
niin on kohta entinen puolue. Ja tämä on tietysti, niin kuin kristillisdemokraatit on tuonut näihinkin keskusteluihin sen, että tätä vaalitapaa on oikeasti lähdettävä miettimään. Että meillä muuten on esimerkiksi juuri tämmöisiä Lapin kaltaisia vaalipiirejä, joista enää muutamia edustajia valitaan, jolloin suhteellinen ja se piilevä äänikynnys niin kuin nousee jonnekin tyyliin 16%. Ja se alkaa, pitäisi muuttaa. Se pitäisi muuttaa, ja kun ajatellaan, se pikkuhiljaa alkaa syömään sitä demokratiaa, että jos ajatellaan niin kuin pienempiä puolueita, niin miksi äänestäisit Lapissa, kun sä tiedät, että meidän pitää saada se 16,5%, että täältä joku menee läpi. Et sehän niin kuin myöskin sitten vaikuttaa siihen, että ihmiset on tosi passiivisia ja se vaikuttaa koko demokratia kehitykseen. Että aikanaan ennen kuin tehtiin tämä nykyinen voimassa oleva vaalipiiriuudistus, niin esimerkiksi Pohjois-Karjala, siellä oli 16% oli piilevä äänikynnys, ja kyllä se vaikutti siihen, että ihan omastakin puolueesta muistan, että aika flekmaattista oli siihen aikaan meno, mutta nykyään ollaan Savo-Karjalaa ja siellä niin tehdään hyvää työtä ja on joka kunnassa lähestulkoon valtuutetut ja valtuustoryhmät ja hyvinvointialueryhmät ja muut, että kyllä se niin kuin muuttaa aivan täysin niin kuin sen näkymään silloin, kun tiedetään, että me pystymme oikeasti täältä saamaan kansanedustajan. Annika Saarikko aikoo jatkaa, mutta Sanna Marin ja Maria Ohisalo ilmoitti vaalien jälkeen, että he eivät hae jatkoa puolueidensa johtoon. Ja Li Andersson on kertonut jo aikaisemmin, että hän ei jatka enää 2025 jälkeen, että tämä on nyt hänen viimeinen kautensa. Niin onko tämä puheenjohtajan paikka jotenkin aikaisempaa tuulisempi? No mä itse asiassa eilen just YouTubessa mä kävin läpi, miten tavallaan tulee mielikuva, että jotenkin puheenjohtajapistet olisi niin kuin lyhentynyt ja verrattuna takavuosiin, kun Kalevi Sorsa istui niin kuin ikuisesti pääministerinä ja puheenjohtajana, niin itse asiassa ei se ole. Että ei ne tavallaan, on joitain, Marinin 3 vuoden puheenjohtajakausi on niin kuin demarimittapuussa tosi lyhyt, siellä on keskiarvon katoin. Tässä niin kuin vuodesta 1899 istuneiden puheenjohtajien keskimääräinen kausi on ollut 5 vuotta, että siinä mielessä se on lyhyempi, mutta toisaalta niin kuin Sari Essayahan kohta niin kuin KD:n historian pisimpään istunut puhe. Ei suinkaan. Kauan muutama vuosi vielä siinä. Ja Petteri Orpo on istunut pitkään. En ole tehnyt tämmöisiä suunnitelmia, että kyllähän aina pitää miettiä, että mikä on puolueelle parasta. Ja tietysti niin kuin nykyään on hyvä huomioida, että media aivan eri tavalla niin kuin kuluttaa kasvoja, kuluttaa niin kuin sitä puoluejohtajaa. Ja tietysti jos mietitään vielä tämä poikkeuksellinen aika, että vuodesta 2016, niin meillä on joka vuosi ollut vähintään 1 vaalit. Ja vuonna 2026 on seuraava vaaliton vuosi. Niin. Onhan tämä niin kuin sellainen rumpa, että kyllä niin kuin aivan varmasti se omalla tavallaan niin kuin jokaista puoluejohtajaa. Esimerkiksi Li Andersson, jonka äsken mainitsit, niin Li Andersson, jos hän jatkaa sinne vuoteen 25 asti, mihin hänet on valittu, niin hänestä tulee vasemmistoliiton historian pisimpään istunut puheenjohtaja. Että ei ne kauheasti ole lyhentynyt. Joo. Minkälaisia ongelmia, onko sulla ollut ongelmia jaksamisen kanssa? No ei nyt sinällänsä, mutta tietenkin esimerkiksi edellisten vaalien jälkeen 2019 sairastui rintasyöpään ja totta kai tähän pätkää on mahtunut monenlaisia vaaleja ja on ollut tietysti välillä niin kuin kiireempää ja välillä sitten ehkä helpompia vuosia, mutta niin, kaiken kaikkiaan voi sanoa, että on ollut innostunut tästä puolueen puheenjohtamisesta, että et kyllä mä silloin 2015, kun astuin tähän pestiin, niin totta kai niin kuin ajatuksena saada puoluetta kasvuun, ja me on nyt esimerkiksi näissä 2 vaaleissa palautettu ne 30 000 ääntä, jotka me tuolta vuoden 2000 alkupuolelta on niin kuin ollut lainassa muilla, sanotaan nyt näin. Eli nyt me on niin kuin 2 vaaleissa 30 000 ääntä kiritty, vaikka se ei valitettavasti ole näkynyt paikkojen lisääntymisenä, mutta suunta on ollut aivan oikea. Ja sama juttu hyvinvointialuevaaleissa, pärjättiin hyvin, saatiin joka ikiselle hyvinvointialueelle. Valtuustoryhmät ollaan useimmilla näistä niin hallituksissa kantamassa vastuuta. Ja sitten tosiaan kuntapuolella niin 311 kunnanvaltuutettua eri puolilla Suomea, ihan sieltä pohjoisemmasta Utsioilta, jossa siellä johtaa kunnan hallitusta KD-läinen Väinö Guttorm. Ja sitten mennään sinne ihan Hankoon saakka, jossa sielläkin KD-läiset on mukana. Että kyllä sillä tavalla niin kuin ajattelen, että juurikin semmoinen puolueen niin kuin kannatuksen kasvu ja myöskin sitten politiikassa on haettu uutta ja on saatu myöskin uusia aloitteita ja voisi sanoa, että esimerkiksi tämä kannustava perusturva, sosiaaliturvamalli, jota olemme saaneet hyvin vietyä myöskin näissä sosiaaliturvakomiteossa. Yes, nämä kaikki on ollut sellaisia oikeita asioita. Hei, otetaan tähän loppuun vielä ihan lyhyt kierros, että milloin meillä on hallituskasassa veikkaukset. 2 sanaa.
eli tiistaina alkaa, niin siitä 4 viikkoa eteenpäin. No niin. Mulla alkaa loma juhannuksena, että ehkä ennen sitä. Ennen sun lomia. Mitäs sä? Aina on Suomeen saatu hallitus ennen juhannusta. No niin, ennen juhannusta. Hyvä. Hei, kiitos oikein paljon herroille ja rouvalle ja me jatkamme taas. Kiitos myös katsojille. Tosissaankin ensi viikon torstaina taas seuraava Sanna Ukkola Show.